Taivas 11 täydellinen. Siinä on heimo päällikkö itsessään. Aileen vielä. Oli pari kuvaa, missä oli kädet. Ajettiin ilman käsiä, jos sulla ehkä vähän parempi. No niin, siitä ei voi muuta sanoa. Saimaalainen vesieläin. Siinä on Baabelin torni. Kertoo koko homma. Kiteyttä. Ei mitään. Kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Nää on mielettömiä nää henkukuut. Aikaa saa edellä. Meinas jäädä kruunuhan herttua. Meinas jäädä väliin. Moilanen. Ei digannut kirjoituksia. Noniin. Ei mitään muuta kuin kiasmaa kehiin. Haetaan vielä takas tänne hommaan. Wise guy. Ehkä kirja hienoin. Ehkä kirja hienoin duuni. Aivan mahtavaa. 3 uhraa toimessa. Siinä se on. Järvonen. Aivan hyvin. Kaave. No on niin hieno. Siinä on. Ei parempaa kuvaa poistuisi olla. Paljon vaatimaton, oikeapuolimainen. Aina vähän kiukkuinen. Kuuluu tietysti tyyli. Noin. Pukulittu meni. Pörssiero nauttu. Aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa. Rainees. Ilkka. Känsio. Sitten tonki. Hustavi. Suurahti. Verimaa. Pieni detaili kengänpohjassa. Ei varmaan pysty zoomaan. No sieltä se tuli. Uskomattoman lahjakas tyyppi on ollut täällä duunissa. Ei osattu käyttää potentiaalia, sitä nyt osaisi. Mikke. Mahtava tyyppi. Puolet on siellä vähän itärajan takana. Ei se mitään. Homma toimii. Siinä on. Saluuna. Salu. Tässä voi muuta kuin mykistyy. Todellisuuden eri.